Kauppakassivideo. No niin, Litli toimii taas. Nytten halpaa. Nyt on kaikkien aikojen suurin kauppakassi. Näin paljon en ole ikinä ostanut kerralla. Mä oon vähän niinku oottanut kun se Litli aukesi eilen, niin mulla on ihan tyhjät kaikki kaapit, niin nytten mä ootin että se aukeaa se Litli, niin sit ostetaan sieltä halpaa. Mut nyt tässä oli yksi väärä tuote tavallaan tarjouksessa. Nyt meni vähän silleen suunnitelma. Tässä on tavallaan liikaa tavaraa, mutta... Eli niin, mulla oli tarkoitus suunnitelmissa tehdä makaronisalaattia. Siihenhän tarvii kauhean monia kaikkia aineita. Tai ostin mä ne aineet, mutta sitten se yksi tuote, mikä oli tarjouksessa, niin se on nyt niinku siinä. Nyt oli, se ei olisi saanut olla nyt. Mutta pakkohan se ottaa, kun halvalla kun saan. Mutta aloitetaan tästä taas ihan. Tää on aika perinteinen Litlin. Nää on niinku. Vetää ihan sanattomaksi, kuinka hyviä. Sitten. Ai, haetaan se kuitti tuolta. Ei saisi poistua kuvaruudusta, mutta nyt poistuttiin. Jumalauta, nää on. Nyt on halpaa. 80 senttiä kiloa. Jumalauta, Katainen, tee asialle jotain. Elikkä toi kimppu maksoi 14 €. Se on jo ihan niinku... Uskallanko käyttää sanaa halpaa? Melkein voit jopa käyttää. Sitten on ihan... Tää ei ollut tarjouksessa, mutta silti nää on halvempi, nää terttutomaatit, kun... Siinä oli vieressä niinku tavallisia tomaatteja. Ne oli tarjouksessa. Silti ne oli kalliimpia. Nää. Miksi ne on niin halpoja? Ja ne on mun mielestä hyviä. Sitten tämmönen vakiotuote. Tätä on hehkutettu ennenkin jo niin paljon, että tää on helvetin hyvää. Ei siitä varmaan jaksa enempää. Että nyt on ihan pommi frites, ranskalaiset perunathan ovat oikeasti belgialaisia perunoita, tai se on sieltä lähtöisin, eikä Ranskasta, mutta ei voi mitään. Sitten on maailman parasta mehua ja halvinta. Joo, otetaan. Eiku ei se ole tossa vielä. Eli halpa voi olla, niinku, tuolla on toinenkin tuote vielä, mikä on helvetin halpaa ja hyvää. Laitetaan se, katsotaan muistetaanko vielä sitten. Se tulee tuolla, se on pohjalla. Sitten on ihan, tää on siihen salaattiin, siihen makaronisalaattiin. Sitten, nää on niin hyviä, että ei tarvi olla edes tarjouksessa. Siis aivan... niinku tajuttoman hyviä. Sitten tää on, mä en tykkää tosta väärinpäin. Mä en tykkää tosta, mikä se on, kermaviilis. Mä laitan tollasta makaronisalattiin. Tossa vähän jaariteltiin tossa alussa niin kauan, että nyt pitää jopa kiirehti, ettei mene yli 15. Mut nyt tulee se väärä tuote väärään aikaan, mutta ei voi olla ostamatta. Ja 80% possua, niin sekin oli vielä semmonen, että eihän sitä voi jättää sinne kauppaan. Joku muuhan sen sitten syö sieltä, jos minä en ota sitä sieltä. 4,395.
Niin, tässä tuli, nyt se tulee se maailman parhaimpia popcorneja ja halpoja. Jonkun mielestä voi olla, joku voi olla eri mieltä, mutta et se saa olla eri mieltä, kun se ei ole, toi, siis noin parhaimpi, ei se, et se voi olla eri mieltä, kun toi on ainoa totuus, mikä on niin kuin 85 senttiä maksaa toi kolmen pussin paketti. Ja noin parempia kuin manhat, jotkut, mikä se on? Ne kalliimmat, mutta mun mielestä noin on parempia. Sitten on, en tiedä tunnenko tällaisiakin sinne salaattiin, katsotaan nyt miten, ei noin ehkä kuulu siihen salaattiin, mutta ei, en mä aina tee ohjeen mukaan, mä laitan mitä haluan. Ja sitten, no tää on, nää on vähän ehkä, nää ei ollut niin halpoja kuin ne, mutta mä en jaksa nostaa semmoista helvetin isoa purkkiä, se olisi ollut halvempi, mutta kun näet, niin, tää on se yksi ongelma. Eikö puhutaan tosta, sit toi makaronisalaatti, siinä pitää tehdä semmonen kunnon analyysi, että just, että miten sä saat kaikki kulumaan. Eli sitä pitää tehdä monta satsia peräkkäin, niin kun heti kun loppuu, sit taas uusi satsi. Mut nyt ei ehitä puhua siitä asiasta tällä videolla. Sitten on, niin kun, tästä tulee nyt, siitä tulee tonnikalaversio, sit ihan tietysti kinkkusuikalle. Kinkkukuutiot olisi se toinen, mutta se pitää ostaa vasta sitten, kun se on tarjouksessa kinkkusuika. Niin, mutta näähän on hyvä, kun näitä voi pitää jemmassa tuolla aina. Niin kuin. Sitten, ai, nämä on vähän kalliita, mutta nyt ne oli tarjouksessa, niin oli pakko pistää elämän risate kaksi kappaletta. Nämä on hyviä. Ne on hyviä. Ei ehitä nyt alkaa. Nohan se olikin viime. Mut siis jumalauta, ei mahu edes kuvaan kaikki. Tällä kanavalla ei noin paljon oo. Ei ikinä ollut noin paljon. 31 euroa. Mut on täällä perkele kallista. Tääkin on 4 euroa melkein. Mut tästä on niin iso. Ei se. Mä oon nyt vihdoin viime oppinut sen, että ei se aina se hintalappu. Ei sitä pelkkää numero hintaa pidä katsoa, vaan kilohintaa. Niin sitten tää on halpa. Tää on halpaa ja hyvää. Halpaa ja hyvää. Joo, eiköhän se ole jo 15 minuuttia hätyttele siellä kohta.